Moi, mä oon Finja. Mä oon kotoisin Helsingistä ja opiskelen ekaa vuotta Kuopion lääkiksessä. Fuksivuonna meillä on paljon ryhmäopetuksia ja käytännön harjoituksia. Tänään anatomian harkassa meillä tutkitaan polven toimintaa. Meillä on täällä isot itseopiskelutilat, joihin saa tulla ihan 24/7. Tässä on muuten mun tuutori Matias. Kakkosvuonna opiskelusta tulee mielenkiintoisempaa. Pääsemme opiskelemaan lääkäreiden perustaitoja, kuten patologiaa, vuorovaikutustilanteita sekä soveltamaan anatomian osaamistamme dissektioissa. Lääketieteen lisensiaatin tutkintoon kuuluu syventävien opintojen opinnäytetyön eli syvärien tekeminen. Mä teen mun syväreitä tutkimusryhmässä Kyssillä ja tutkin eteisvärinän rytmihäiriön tunnistamista uusilla menetelmillä. Syvärit voi aloittaa missä tahansa vaiheessa opintoja, kun löytää itseään kiinnostavan tutkimusaiheen. Lääkiksen ja mun tutkimustyön vastapainoksi tanssin vapaa-ajallani Speksissä. Se on improvisaatiota sisältävä musikaali, johon yleisökin pääsee osallistumaan. Speksissä pääsee toteuttamaan itseään ja kaikille halukkaille löytyy varmasti joku homma. Moi, oon Joonas Kolmoselta. Meillä kliininen vaihe alkaa 3. vuosikurssilla ja heti vuoden alusta päästään harjoittelemaan kädentaitoja ja tutkimaan ihan oikeita potilaita. 3. vuosikurssi huipentuu kandijuhlaan, jossa päästään juhlistamaan lääketieteen kandidaatin arvoa. Sinne pääsee tekemään esimerkiksi kandileffaa. Mä oon Santtu. Yksi 4. vuoden kohokohdista on ehdottomasti neurokirurgian kurssi ja mikrokirurgian harjoitustyö. Meidän kandiseura Kuolo, eli Kuopion lääketieteen opiskelijat, järjestää vapaa-ajan ohjelmaa laidasta laitaan. Mä menen illalla Kuolon spinningiin. Moikka, mä oon Hanna-Mari. Pitosella opiskellaan paljon käytännön taitoja tulevaa kandikesää varten, kuten korva-, nenä- ja kurkkutauteja. Meillä on myös oma jääkiekkojoukkue. Mä oon Johanna. Kutosella ollaan jo toinen jalka työelämässä. Meitä Kuopiosta valmistuneita arvostetaan meidän käytännön valmiuksien vuoksi. Lääkärin on hyvä harjoitella myös äänenkäyttöä.